Oppositio arvostelee sisäministeriön kansliapäällikön nimitystä. Perussuomalaiset pitävät nimitystä klassisena esimerkkinä poliittisista virkanimityksistä. Ministeri Päivi Räsänen kiistää jyrkästi, että hän olisi suosinut taustaltaan kristillisdemokraattista hakijaa. Sisäministeri Päivi Räsänen sai tänään selitellä ministeriönsä kansliapäällikkövalintaa. Räsäsen esityksestä tehtävä valittiin valtiovarainministeriön hallintojohtaja Päivi Nerg, joka on taustaltaan kristillisdemokraatti. Hän ohitti liudan ansioituneita hakijoita ministeriön sisältä. No mä kiistän kyllä ehdottomasti, että tämä ei ollut poliittinen virkanimitys. Kuinka niin? No sen takia itselläni oli ihan lähtökohtaisesti, kun tähän lähdin liikkeelle, se periaate ihan ja eettinen vakaumus, että virkaan valitaan paras ja virkaan valitaan pätevin ja sopivin tehtävän. Valittiin kuitenkin teidän aatesisarenne. No se ei saa myöskään olla rasite, mutta hänhän ei ole myöskään puolueen jäsen. Uusi kansliapäällikkö on ollut kristillisten eduskuntaehdokkaana, mutta on sittemmin eronnut puolueesta. Opposition perussuomalaisten mielestä nimitys ei kuitenkaan jätä tulkinnan varaa. Tämä on oikein tyypillinen, klassinen esimerkki poliittisesta virkanimityksestä. Kyseiseen virkaan oli useita selkeästi pätevämpiä hakijoita, ja valitettavasti nämä pätevät nyt sivuutettiin, kun kristillisdemokraatit halusivat ottaa tämän poliittisen virkanimityksen itselleen. Poliittisten nimitysten kieltämisestä lakialoitteenkin tehnyt perussuomalaisten ryhmänjohtaja toivoo, että tehtävään valittu osoittaisi korkeaa moraalia eikä ottaisi koko paikkaa vastaan. Olisiko hänet valittu, jos hän olisi ollut perussuomalainen tai demari? No aivan varmasti olisi valittu. Eli todellakaan sillä, että onko jäsenkirjaa vai ei ole, sillä ei ollut tässä mitään merkitystä. Hallituksessa on sovittu, että ministerit saavat valita omat kansliapäällikkönsä käytännössä vapaasti. Seuraavaksi jakoon on tulossa sosiaali- ja terveysministeriön päällikkyys, jota pedataan jo kokoomukselle.